Kiitos siitä, että saadaan sun valtaasi kätkeytyä. Aamen. Mä luen Filippiläiskirjeen 4. luvusta jakeet 4-8. Iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Tulkoon teidän lempöytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, varjelee teidän sydämenne, ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Sitten vielä, mikä on totta, mikä kunnioittavaa ja oikeaa, mikä puhdasta, rakastettavaa ja hyvältä kuulostavaa. Jos on jokin hyve ja jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Kiitos tästä alkurukouksesta, jonka mä sain lukea. Herra olkoon teidän kanssanne ja myös veli-Matin kanssa, joka on tänään sanassa. Ja kiitos siitä. Kiitos. Hyvää pyhäpäivää kaikille meidän kokonaisten puolesta. Ja vähän tuohon Iken alustukseenkin viitaten, että tänäänhän on sellainen vähän niin kuin kiitossunnuntai, kiitollisuus on päivän aiheena. Ja siitä useimmiten saadaan kokea sellaista pyhän hengen läsnäoloa. Ja me autetaankin tällä laululla Tule rauhan henki. Tule rauhan
kohota. Katse ylös maasta kohti Kristusta. Tule rauhan henki, silloin voima saan. Sydämeni turva yksin Jumalaan. Tule rauhan henki, henki Jumalaan. Tule lailla tuulen merten vauhinaan. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minut pelastit. Kiitos rakkaudestasi. Verelläsi minut lunastit. Jeesus, ruumistasi kannoit sairaudet, synnit, minut vapautit. Pyhän hengen annoit, sitä tahdon kiittää sua, Iäti. Kiitos verestäsi, Jeesus. Kiitos minut pelastit. Kiitos rakkaudestasi. Verelläsi minut lunastit. Jeesus, ruumissasi kannoit sairaudet, synnit, minut lunastit. Pyhän hengen annoit, sitä tahdon kiittää sua, Iäti. Ihmiseksi syntynyt. Saanko mä kirsi ihan pienen? Ole hyvä. Mä otan tämän vaan tämän vuoron. Niin kuin semmoinen vaan, että mua puhuttelee tällä hetkellä ihan hirveästi se, että minkä mittainen meidän elämämme on, niin kukaan meistä ei tiedä. Kun me oltiin Veli-Matin kanssa perjantaina Veli-Matin serkulla ja kylässä ja siellä oli sellainen meitä muutaman vuoden vanhempi pariskunta, joka oli ajatellut, että heidän ainoa lapsi on heidän vanhuuden turva. Ja sitten viime heinäkuussa olikin tämä poika ajanut moottoripyörällä ja Köyliössä ja Lallintalon kohdalla olikin traktori mutkan takana ollutkin poikittain tiellä. Ja tämä mies, no siis hän oli melkein 45-vuotias, mutta minun nähden nuori. Hän ei voinut mitään, kun
hän ei ehtinyt pyssätä, sen mutkan jälkeen oli se, niin hän ei voinut muuta kuin mennä sen traktorin peräkärryn päin ja kuoli välittömästi. Ja se, että tämä Raamatun kohta, mikä on psalmissa 90, että opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että me saisimme viisaan sydämen, niin se on tosi vaikea läksy, että Jumala opettaisi minua laskemaan päiväni oikein, että saisin viisaan sydämen ja auttaisi mua myös käyttämään päiväni ja aikani oikein eikä toissijaisiin asioihin. Joo, kiitos Marke kauniista sanoista. Se on ikävää, kun joku kuolee. Se on sanomaton paikka. Virren, kiitos sulle Jumalani. Kirjoittaja on ruotsalainen pelastusarmeijan upseeri August Storm. Hän viihtyi nuoruudessaan erilaisissa huvituksissa, kunnes 25-vuotiaana antautui vapahtajalle. Kolmekymmentävuotiaana hän sairastui vaikeaan selkäsairauteen, joka rajoitti myöhemmin hänen elämäänsä. Mutta luonteen iloisuus ja valoisuus säilyivät hänen käytännössä opetella. Hän sai käytännössä opetella. Mitä oli tässä runossaan kirjoittanut? Hän kuoli vuonna 1914 ollessaan 52-vuotias. Ei ollut niin vanha kuin Marken äsken kertomassa tarinassa. Mutta luen tämän runon mittaan tehdyn. Kiitos sulle Jumalani. Kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta, jota elinaikanani olen saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkahista, keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskaista syksyn synkän hetkistä. Kiitos, että rukoukset monet kuulit sä. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä. Kiitos, kun mä hädässäni avun saan sun kauttasi. Kiitos, että synneistäni vapahtavi poikasi. Kiitos sulle jokaisesta elämäni hetkestä. Kiitos päivän paisteesta kuin pimeydestä. Kiitos sulle taisteluista, rististäkin Jumalain. Kiitos, että aina muistat, autat mua tuskissain. Kiitos sulle kukkasista, jotka teilläin kukoisti. Kiitos myöskin ohdakkeista, jotka mua haavoitti. Kiitos,
että tahdot mulle elon antaa iäisen. Kaikesta, oi Herra, sulle annan ikikiitoksen. Kiitos ja kokonaisrahtaa ja sitten kerätään kolehti ensimmäisen laulun aikana. Hyvyyden voiman ihmeelliseen suojaan. Hyvyyden voiman ihmeellisen suojaan olemme kaikki hiljaa kätketyt. Me saamme luottaa uskollisen luojaan, yhdessä käydä uuteen aikaan nyt. Jos ahdistuksen tie on edessämme, myös silloin Kristus meitä kuljettaa. Valaisee isän käteen elämämme, hän itse meille rauhan valmistaa. Suo Herra toivon kynttilöiden loistaa, tyyneksi lämpimäksi liekki luo. Valaiset pimeän voit pelon poistaa, ja keskellemme Kristus rauha tuo. Kun pahan valta kasvaa ympärillä, vahvista ääni toisen maailman, niin että uuden virren sävelillä kuulemme kansasi jo laulavan. Hyvyyden voiman uskollinen suoja piirittää meitä, kuinka käynekin. Illasta aamuun kanssamme on luoja, häneltä saamme huomispäivänkin. Pyhän kosketus. Riisu kengät, maa jolla seisot on Herran, pyhää ja puhdasta maata. Katso ja kuuntele hiljaa, vaikka paljon et ymmärtää saata. Paina pääsi
maa jolla seisot on Herran. Hän itse puhuu ja kuulee, koskettaa meitä kuin viljaa, sillä Jumalan pelloilla tuulee. Joskus ajaton kohta ajan, silloin Jumalan ravistaa. Joskus rajaton rikkoo rajan, silloin Pyhä koskettaa. Riisu kengät, maa jolla seisot on Herran. Pyhä ja puhdasta maata, katso ja kuuntele hiljaa, vaikka paljon et ymmärtää saata. Paina pääsi, maa jolla seisot on Herran. Hän itse puhuu ja kuulee, koskettaa meitä kuin viljaa, sillä Jumalan pelloilla tuulee. Joskus palavan pensan lailla Luoja kasvonsa paljastaa. Joskus puhuu hän sanoja vailla, silloin Pyhä koskettaa. Riisu kengät, maa jolla seisot on Herran. Pyhä ja puhdasta maata, katso ja kuuntele hiljaa, vaikka paljon et ymmärtää saata. Paina pääsi, maa jolla seisot on Herran. Hän itse puhuu ja kuulee, koskettaa meitä kuin viljaa, sillä Jumalan pelloilla tuulee. Joskus kaatuvat vanhat haavat, Tuomas mestarin nähdä saa. Tarttuu käteen ja tuntee haavat, silloin Pyhä koskettaa. Riisu kengät, maa jolla seisot on Herran. Hän itse puhuu ja maata, katso ja kuuntele hiljaa, vaikka paljon et ymmärtää saata. Paina pääsi, maa jolla seisot on Herran. Hän itse puhuu ja kuulee, koskettaa meitä kuin viljaa, sillä Jumalan pelloilla tuulee. Ja sitten vielä lauletaan Silloin, kun en itse jaksa rukoilla. Silloin kun en itse jaksa rukoilla, kun on sydämeni tyhjä sanoista. Tule sinä Jeesus, hiljaa rukoile, kanna kuivuudesta ilon lähtelee. Silloin kun en itse jaksa uskoa, kun on sydämeni liekki hiipuvaa. Tule sinä Jeesus, usko minussa, pimeyteni valta taivaan valolla. Silloin kun en itse jaksa rakastaa, kun on sydämeni kuiva.
silloin kun en itse jaksa ollenkaan. Kun on kaikki voima poissa kokonaan. Tule sinä Jeesus, tällaisena jään, pienen lapsen lailla syliin lepäämään. Joo, siunataan tämä kannettu kolehti. Kiitos, rakas Herra, että siunaat ja varjelet niitä vanhimmiston veljiä, joita tämä koskee. Kiitos, että sinä siunaat ja varjelet tämän kolehtin. Että se menee oikeisiin käsiin ja oikeille. En tiedä mihin se menee, mutta kaikille sä suot kaikille arvokasta ja loputonta siunausta. Aamen. Kiitos, että mä saan täällä tulla 3. kerran ja lukea tämän Kaarisilta-nimisen runon. Herra, siunatkoon minua ja varjelkoon minua. Herra, valistakoon kasvonsa meille kaikille ja antakoon meille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Veli-Matti soitti mulle aamulla taikka 8:30 aikaan, kun mä olin lenkillä. Tämä on Aale Tynnin kirjoittama Kaarisilta. Ja Jumala sanoi, toisille annan toiset askareet, vaan sinulta, lapseni, tahdon, että kaarisillan teet. Sillä kaikilla ihmisillä on niin ikävää päällä maan. Ja kaarisilta sillalle tulevat he ahdistuksessaan. Tee silta ylitse syvyyden, tee kaarisilta, tee, joka kunniaani loistaa ja valoa säteilee. Minä sanoin, he tulevat raskain saappain, multa anturoin, miten sillan kyllin kantavan ja kirkkaan tehdä voin. Sitä siltaa ei tahraa eikä särje jalat kulkijain. Ja Jumala sanoi, verellä ja kyynelillä vain. Sinun sydämesi on lujempi kuin vuorimalmit maan. Pane silta arkkuun, niin sillan saat kantamaan. Pane kappale niiden sydämistä, joita rakastat. He antavat kyllä anteeksi
jos sillan rakennat. Tee silta Jumalan kunniaksi, kaarisilta tee, joka syvyyden yli lakkaamatta valoa säteilee. Älä salpaa surua luotasi, kun kaarisiltaa teet. Ei mikään kimalla kauniimmin kuin puhtaat kyyneleet. Kiitos tästä runosta, jonka veli-Matti antoi mulle tänä aamuna. Ja Herra, niitä voidaan miettiä. Niitä tämän sanoja voidaan miettiä. Ja veli-Matti jatkaa tästä loppuun saakka. Kiitos. Tervehdys vielä kaikille. Joo, tuo runo on kulma. No itse asiassa se tuli siitä vähän, kun mulla on tuolla, mä sitten täytän tämän loppuosassani vähän kuvio tuolta Kenian muslimirannikolta, josta toi Krista Kuokkanen sinne meidänkin kautta menee sinne varoja siihen työhön muslimien parissa, ja hän laittoi siitä tämmöisen elokuun raportin sieltä on aika monta kuvaakin, mutta hän oli liittänyt sitten siihen kirjeeseensä tämän runon, Kaarisilta. Katsoin netistä, niin se on vissinkin ollut Ylen sivulla, sanottiin ainakin, että se on kaikkein toivotuin runo ollut, koska se on vaan ihmisiä koskettava runo. No, siinä kerrotaan, että jokaisella meillä on oma tehtävä tässä Jumalan suunnitelmissa. Ja hänellä oli tämä kaarisilta, joka hänen piti tehdä. Ja mä luulen, että se on meilläkin monella sama, että meidän tulee auttaa lähimmäistä hänen ahdistuksessa ja viedä heitä Jeesuksen tuntemukseen. Ja siinä sitten puhuttiin, että kun silta täytyy olla vahva, niin sanottiin, että sen rakennusaineena täytyy olla sitten omasta sydämestä pala, jotta se olisi vahva. Ja kun mekin Herraa palvellaan, niin meidän tulee tehdä se sydämestämme. Se kantaa, kun me halutaan sydämestämme palvella Herraa. Ja sitten siinä vielä lopussa sanottiin siitä, ettei tule karttaa surua eikä itkuakaan siltaa rakentaessa, sillä ne loistaa siellä kaikkein kirkkaammin ne kyyneleet. Tämmöinen runo, ja minusta se on kyllä hyvä, hieno runo ja haaste meille. Mulla olikin siinä oikeastaan senkin tiimoilta ajatuksena puhua jotain siitä palvelemisesta, Herran palvelemisesta, jota me olemme ja teemme, ja että jokainen löytäisi sen oman paikkansa ja tehtävänsä, millä me voidaan palvella. Kun me ajatellaan Uutta testamenttia, niin me kyllä tullaan kokemaan se, että
meillä on varsin korkea kutsumus, jonka edessä kyllä täytyy sanoa, että tuntuu aika lailla yli sanoilta, ainakin meikäläiseltä, nuo sanat, mitä Jeesus meistä on sanonut. Sanoo, että me olemme maailman valo. Ja voi olla, että tuntuu välillä, että ei se valo ole tainnut naapuriinkaan vielä osua. Mutta ja samalla jos ajatellaan, että me ollaan maan suola, niin tuntuu, että siinä suolaamista olisi vielä itsessäkin aika lailla. Tämmöistä kaikkea, mitä meistä sanotaan, että me olemme Kristuksen kirje, Kristuksen tuntemisen tuoksu, ollaan Kristuksen lähettiläitä, Kristuksen todistajia, ollaan Kristuksen ruumis, Kristuksen sotamiehiä, ollaan Jumalan työtovereita, kuninkaallista papistoa, pyhää heimoa, omaisuuskansaa ja valittu suku. Kaikki nämä niin aika lailla tuntuu meistä kyllä yli sanoilta meistä, jos me itsessämme sitä ajatellaan. Ja tässähän sanotaan loppujen lopuksi sitä, että ei sanota vaan, että meidän sanomamme on se maailman valo, vaan sanotaan se meistä, että me kukin ollaan maailman valona koko meidän olemuksellamme. Tämmöiseen meidät on kutsuttu, mutta miten se sitten voi toteutua meidän kohdallamme, niin täytyy ainakin se todeta, että ei se ainakaan meidän omissa voimissa ole millään tavalla mahdollista meidän elämässä toteutua tämä kutsumus. Mutta siellä onkin oikeastaan kyse enemmän, ei vaan siitä työstä, jota meille on annettu, tehtäväksi annettu käsky mennä kaikkeen maailmaan, niin on kyse ennen muuta siitä työn teettäjästä, Jeesuksesta. Ja hänestä sanotaan täällä Johanneksen evankeliumin 15. luvussa. 5. jae, minä olen viinipuu ja te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Että ensimmäinen ehto, että jotakin voidaan Jumalalle tehdä ja toimia ja olla siinä omassa kutsumuksessa, on se, että me pysytään Jeesuksessa ja Jeesus pysyy meissä. Ilman sitä meistä ei ole kyllä mihinkään itsessämme, niin kuin tuossa sanotaan, että ilman Jeesusta ei voida mitään tehdä. Hänet me tarvitsemme. Ja Matteuksen evankeliumin 9. luvussa 38. jae sanoo, että rukoilkaa siis elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä satoa korjaamaan. Tässä puhutaan siitä työn teettäjästä. Jeesus on elon Herra. Se on hänen johdossaan tehtävää työtä, mitä me palvelemme Herraa. Ja hän lähettää meidät työhön. Sanoo, että me mennään palvelemaan sitten tavallaan vähän Jeesuksen työvoimatoimiston kautta. Hän meille antaa tehtäviä ja hän johtaa sitä työtä. Ja niin kuin tässä sanotaan, että rukoilkaa elon Herraa, niin tietysti rukous on meille tärkeä osa sitä, että me voidaan palvella Herraa. Rukousyhteydessä näin toimii. Toinen asia, mikä tärkeä on, toisaalta tämä tietysti tämä, että työnteettäjä meillä on Herra, joka vastaa siitä, että työ tulee tehtyä ja auttaa ja tukee meitä. Se on meillä lohduttajana.
Sitten Matteuksen evankeliumin 4. luvussa 19. jae Jeesus sanoo, kun hän kutsui näitä kalastajia opetuslapsikseen, niin sanoi näin, että seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Hän ei ajatellut sanonut niille, että te tuutte ihmisten kalastajiksi itsessänne, vaan hän sanoo, että minä teen. Jeesus on se, joka tekee meistä sitten ihmisten kalastajia. Ja siinä oli vaatimuksena, että me seurataan Herraa. Kun Herra meille antaa jonkun tehtävän, niin hän on mennyt jo edeltä aina sinne sitä tehtävää tekemään ja me seurataan häntä. Ja sillä tavalla me voidaan olla ihmisten kalastajia. Tästä Jeesus sanoo sitten Matteuksen evankeliumin 16. luvussa tästä Jeesuksen seuraamisesta vielä lisää. 24-25. Sitten Jeesus sanoi opetuslapsilleen, jos joku tahtoo kulkea minun perässäni, hän kieltäköön itsensä, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä se, joka tahtoo pelastaa elämänsä, kadottaa sen. Mutta se, joka kadottaa elämänsä minun tähteni, löytää sen. Tässä kerrottiin, mitä on se Jeesuksen seuraaminen. Ja siinä on vähän kaksi kovaa kohtaa. Itsensä kieltäminen ja ristin kantaminen, joka meille tietysti laiskoille ihmisille, ja jotka katsotaan aina vähän omaa etuamme, niin on semmoisia asioita, joita luonnostaan me ei kyllä tehdä. Mutta kun me lähdetään Jeesusta seuraamaan, niin me saamme siihen tietysti Jumalan avun, että me voidaan kieltää itsemme. Mitä tämä sitten kieltäminen tarkoittaa, niin se on varmaan tätä, mitä tässä lopussa sanottiin, että joka kadottaa elämänsä minun tähteni löytää sen. Se on sitä, että me annamme oman elämämme Herralle, että me palvelemme häntä. Se on meidän tämä. Ja vaikka se voi tuntua meiltä välillä vaikealta ja meistä helposti tulee sillä lailla, että me luvataan Jumalalle, että kyllä me koko elämästämme palvellaan, mutta sitten me nipistellään aina itsellemme sieltä omia osia, että kyllä mä nyt tätä kumminkin haluan tehdä, vaikka se ei sitten aina olisikaan Herran suunnitelmissa. Mutta tässä on sellainen lupaus meille, että me löydetään elämä, jos me kadotetaan se Jeesuksen tähden. Ja jos sitten halutaan taas elää semmoista itsekästä elämää, niin tahdotaan kaikin tavoin pelastaa omaa elämämme ja kaikki tämä mahdollisimman hyvä, no ei se sinänsä paha ole, mutta sen rinnalla, että me palvellaan Herraa, niin me kuitenkin, jos me sitten oman itsekään luontomme mukaan eletään, niin me kadotamme elämämme. Jumala on meille antanut elämän sitä varten, että me voimme olla toisia auttamassa ja toisia johtamassa Jumalan tykö. Tästä samasta sitten vielä Matteuksen evankeliumi 20. luku 28 sanoo, että eihän ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monien edestä. Jeesuksen seuraaminen on sitä, että me siirrymme palvelijaksi. Helposti me tykättäisiin siitä, että meitä vaan palveltaisiin ja kaikki tulisi
vaan siitä ja sujuisi kaikki hyvin. Mutta Jumalan ja Jeesuksen seuraaminen on sitä, että me palvelemme toisiamme. Palvelemme toisia. Ja ristin kantaminen, ja tässä oli Jeesuksen ristin kantaminen, niin hänestähän sanottiin, että hän antoi henkensä lunnaiksi monien edestä. Että kun me Jeesusta seurataan, niin harvoin me joudutaan omaa henkemme antamaan siinä, kun me Herraa seurataan joitakin. Tietysti on maailmassa semmoisia, jossa se edellyttää sitä. Mutta se, että Paavalihan sanoi, minusta oliko se kirjeessään kuitenkin mainittiin, että hän toi evankeliumi, oliko se tessalonikilaisille, että hän julisti teille evankeliumin, mutta ei yksin evankeliumia, vaan hän antoi myös henkensä heille. Tarkoitti sitä, että hän oli valmis sitten tekemään kaikkeensa, että se evankeliumi saa mennä eteenpäin heidän elämässä. Ja auttaa kaikin tavoin, kun pyrkii auttamaan heitä eteenpäin uskon tiellä. Sitä on se ristin kantaminen Jeesuksen perässä. Mekin joudumme siihen. Timoteus kirjeessä 2. Timoteus 2.3 sanoo, että kärsi vaivaa niin kuin Kristuksen Jeesuksen hyvä sotilas. Se, että me palvellaan Jumalaa, niin se tietää meidän elämässämme myös sitä, että me kärsimme. Kärsimme vaivaa sen tähden. Tuossa verrataan meitä sotilaiksi tässä Jumalan valtakunnassa. Ja jos me ajatellaan nyt vaikka Ukrainaa, mistä me luetaan uutisista aina tapahtumia, niin ajatellaan niitä sotilaita siellä rintamalla. Niin ei siellä ole mikään niin kuin ruusuiset olot, vaan siellä ollaan totisessa tilanteessa oman henkensä uhalla ja vaikeissakin olosuhteissa. Samalla tavalla meillähän vastustaja on sielunvihollinen, on maailma ja sitten on vielä oma liha, jota vastaan me taistellaan ja soditaan. Niin kyllä sekin merkitsee meille, kun me viemme evankeliumia eteenpäin, että se ei aina ilmatteeksi tule. Samassa luvussa on myöhemmin Paavali vertaa meitä myös peltomieheen, joka kylvää viljaa ja kuinka paljon vaivaa siitä nähdään. No, nykyään on tietysti hyvät laitteet, että on paljon helpompaa kuin siihen aikaan oli se pellon kylväminen ja leikkaaminen, mutta vaivaa se tietää, jos me halutaan Herraa palvella sydämestämme. Meillä on annettu kuitenkin voima tähän palvelustehtävään. Apostolien teon 1. luku 8. meille kaikille tuttu jae, että mutta te saatte voiman, kun Pyhän Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa, Samariassa, aina maan ääriin asti. Jumala ei ole tarkoittanut, että me omissa voimissamme koitamme tehdä tätä työtä. Ilman Jeesusta me ei voida tehdä mitään ja ilman Pyhää Henkeä ei myöskään, vaan me tarvitsemme Pyhän Hengen voiman, jonka hän meille antaa. Ja se tekee meistä hänen todistajansa. Tästä sanotaan tästä voimasta sitten 2. korintolaiskirje 4. luku ja 7. jae, että tämä aarre on meillä saviastioissa, jotta tuo suunnattoman suuri voima olisi Jumalan, eikä näyttäisi tulevan meistä. Kun Jumala antaa meille voimansa, Pyhän Hengen voiman, niin se ei ole sitä, että me sitten pullistellaan omia lihaksia, että nyt minä olen sitten vahva, kun tuli Jumalan voima päälle. Vaan
Se tarkoittaa sitä, että me itse ollaan heikkoja ja koetaan se Jumalan väkevä voima. Me ollaan saviastioita. Ja sehän oli semmoinen halpa astia. Ja meissä itsessämme ei mitään ole, mutta sitten suunnattoman suuri Jumalan voima tulee meihin Pyhän Henkensä kautta. Ja tarkoitus on se, että Jumala tulee esiin, eikä me. Tästä samasta on minusta hyvä vertauskuva täällä 2. Mooseksen kirja 3. luvussa. Tuossa laulettiinkin yhtä laulua, jossa puhutaan vähän tästä tapahtumasta. 2. ja 3. jae. Siellä hänelle ilmestyi Herran enkeli orjan tappura pensaasta nousevassa tulen liekissä. Mooses näki, että pensas oli ilmi liekeissä, mutta ei kuitenkaan kulunut. Hän ajatteli, minäpä poikkean katsomaan tätä suuremmoista näkyä, miksi pensas ei pala poroksi. Voi ajatella meitä itteemme, että me ollaan kuin tämmöisiä orjantappurapensaita, jossa ei ole kyllä mitään kehuttavaa. Orjantappura on kovin piikikäs kasvi. Ja eikä se kovin kauaa kestä, jos se tulessa on, niin se kyllä inhimillisesti niin palaa kyllä poroksi hyvin äkkiä. Mutta tässä kerrotaan tästä, että tämä Jumalan liekki, joka siinä paloi, niin se ei sitten kuluttanutkaan sitä orjantappurapensasta poroksi. Mutta tänä aikana puhutaan tästä loppuun palaamisesta, niin tässä on oikeastaan siihen meille uskovina, että meidän ei tarvitse loppuun palaa palvellessamme Herraa, kun vaan ymmärretään se, että mikä on meidän osamme ja mikä on Jumalan osa siinä työssä. Jumalan osa on se, että hän antaa meille voiman. Ja me palvellaan sen mukaan, kun Jumala meille voimaa antaa. Näinhän se on. Että se on sitä ihmettä, mitä Jumala voi meille voimansa kautta antaa. Täällä 2. korintolaiskirje 12.9. Paavali kertoo siitä voimasta, Pyhän Hengen voimasta. Mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden minä kerskaan mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Meidän asema Jumalan edessä on se, että meille riittää se Jumalan armo. Mitään muuta meillä ei olekaan kuin Jumalan armo, josta me saadaan olla osallisia ja sen perusteella olla Jumalan lapsia, uskomme perusteella. Tässä sanotaan, että voima tulee täydelliseksi heikkoudessa. Se on vähän päinvastoin, kun ajatellaan, että eikö se olisi sitten, oltaisiin vielä vahvempia, kun oltaisiin itse vahvoja ja sitten olisi vielä Jumalan voima meissä. Mutta se ei olekaan Jumalan matematiikkaa, vaan Jumalan matematiikkaa on, että se voima tulee sitä voimakkaammaksi, mitä heikommilta me itsessään tunnemme. Silloin me ollaan täysin riippuvaisia Jumalasta, emmekä omasta itsestämme, koska me ymmärretään silloin, että meistä ei muuten ole edes Jumala voimansa meille anna, mutta hän haluaa sen antaa, koska hän on meidät kutsunut tähän tehtävään. No, viimeinen Raamatun paikka vielä täällä on
1. Johanneksen kirja 5. luku 4. ja 5. jae. Kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on voittanut maailman, meidän uskomme. Kuka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Jos me ajatellaan meidän palvelemista, niin yksi tärkeä asia siinä palvelemisessa on, että me säilytetään usko Herraan. Ja usko siihen, että Jumala on meille tehtävän antanut. Ja usko siihen, että me kyetään se hänen avullaan tekemään. Niin kuin tässä sanotaan, kaikki mikä on syntynyt Jumalasta voittaa maailman. Mistä Jumala meille puhuu ja mitä tehtävää Jumala meille antaa, kun se on Jumalasta tullut, niin se voittaa aina maailman. Ja se vie meitä voittoon. Ja uskon, että Jumala haluaa, että antaa meille sellaista uskoa, luottamusta Jumalaan, että se työ, mitä Jumala meissä on alkanut, hän vie sen hyvään päätökseen. Ja myös uskomme siihen, kun me toteutamme sitä Jumalan tahtoa, niin se tuottaa myös hedelmää. Saadaan kantaa hedelmää Jumalan valtakuntaan. Mutta meiltä se välillä on sitä, että me joudutaan ottamaan uskossa niitä askeleita. Niin kuin Pietari otti sen uskon askeleen, kun Jeesus käveli veden pinnalla. Ja Pietari sanoi, että käske minuakin tulemaan sinne, niin hän joutui siihen veden pinnalla lähtemään ja alus kantoki, mutta sitten myrsky teki. Ja meidän tämä palvelutehtävä koskaan ole täydellistä, eikä varmaan vielä ole tainnut täydellistä palvelijaa tähän maailmaan syntyä. Tietysti paljon varmaan meitä parempia palvelijoita on, mutta me saamme Herran armosta palvella, olla häntä, ja hän antaa meille voimansa. Mutta pidetään se usko, että uskalletaan lähteä liikkeelle, uskalletaan tarttua siihen, mistä Jumala meille puhuu. Rukoillaan tässä vielä. Kiitos Herra, että sä tiedät meidät jokaisen ja näet meidän tilanteemme. Me pyydämme, että kosketa sinä meidän sydäntä. Kiitos, että oot meidät kutsunut, Herra, sun palvelijoiksi ja maailman valoksi ja maailman suolaksi. Meidät kutsunut myös työtovereiksesi. Herra, me pyydämme, että näet meidän tyhjäkätemme ja omat mahdollisuutemme, jotka tomua on, Herra, näiden tehtävien edessä. Mutta me pyydämme, että täytä meidät sinun voimallasi ja auta meitä ymmärtämään, Herra, että me ollaan sinusta riippuvaisia, sinun voimastasi ja me olemme riippuvaisia siitä, että me luotamme ja uskomme sinuun. Kiitos siitä, että siunat meitä jokaista, Herra, että meillä on se oma tehtävä, on se sitten sen kaarisillan rakentaminen tai mikä onkaan, Herra, mutta että me saadaan palvella sinua iloiten ja löytää se todellinen elämä sun yhteydessäsi, johon sä meidät kutsuu, Herra. Kiitos siitä. Johdata meitä, auta meitä näissä tilanteissa Jeesuksen nimessä.